vesihuoltoyhtiö Jokinen. Huomenta. Täällä on Pedro Ribeiro. Mä oon uusi asukas Puistotie 4. Hei, Mä haluaisin varata saunavuoron. selvä. Mikä teidän asunnon numero on? C32. Okei, joo. Lahtinen ja Ribeiro. Joo. Hetkinen. Joo. Teidän talon saunassa on vapaata vielä tiistaina kello 17 ja perjantaina kello 21. Kaikki muut vuorot on varattu. Ahaa. No, mä luulen, että me otetaan perjantai. Onko se tunnin vuoro? Joo, kello 21-22. Se on sit 12 euroa kuussa. Okei. Miten se maksetaan? Lasku tulee postissa. Ja vuoro alkaa jo tällä viikolla. Hienoa. Kiitos paljon. Kiitos ja hei.